Kyllä ois jäänmurtajille tarvetta, että pystyis leipiä heittelemään. Nyt voit Hannu heitellä leipiä, nimittäin jää on murrettu. Hieno juttu. Ei mitään, mennään asiaan. Tänään me tuodaan tarjolle Raumalta isosta 63 asunnon taloyhtiöstä, joka on täysin peruskorjattu, niin 12–18% vuokratuoton sijoitusasuntoja ja tietysti matalilla hinnoilla. Hinnat lähtee alle 25 000 eurosta, eli tarkoittaa sitä, että sopivaa velkavipua käyttämällä näihin pääsee tosi alhaisella, jopa alle 10 000 omalla pääomalla kiinni. Tämä taloyhtiö on rakennettu 1978 ja 2000-luvun alun peruskorjauksessa tehtiin käytännössä kaikki uusiksi. Tämä onkin tekniseltä kunnoltaan niin kuin parhaita 70-luvun taloja, mihinkä mä oon ikinä törmännyt. Oliko sulla, Hannu, listausta, mitä remppoja tänne on tehty? Kylläpä täältä löytyy laaja peruskorjaus 2001–2002, käyttövesiputket ja viemärit on uusittu, asuinhuoneistojen ikkunat uusittu, asuntojen sähköistykset uusittu. Olipa niitä paljon. No, ei siinä kuule vielä kaikki. Peruskorjauksen jälkeen on uusittu lämmönvaihdin, parvekepystylinjat saumattu. Ei meillä ole aikaa tähän, näitä on aivan liikaa. Eli käytännössä tässä talossa on tehty kaikki uusiksi. LVIS, julkkarit, vesikatto, lämmönsiirtimet, kämpät, kylppärit, keittiöt. Isompana ainoana remppana 10 vuoden sisällä on uumoiltu hissiremonttia. No, sitä mä yritin sanoa, että on kuule melko huoleton kohde omistaa. Se on justiin näin. Nyt myyntiin tulee valmiiksi vuokrattuja kaksioita ja kolmioita. Asunnot siis remontoitiin 2000-luvun alussa ja silloin kylppärit uusittiin kokonaan laatalla. Keittiöiden välitilassa on laatta ja tällaiset siistit vaaleat kaapin ovet. Lattiamateriaaleina on muovimatto, laminaatti tai tällainen komea vinyylilankku. Jokaisessa asunnoissa on parveke ja ylimpien kerroksien asunnoista osasta avautuu jopa merinäköala. Kohteessa on aika paljon pidempään asuneita vuokralaisia ja asunnot ovat pääosin siististi pidetty. Raumahan on kaunis merenrantakaupunki. Täällä on noin 40 000 asukasta ja tunnetaan myös erityisen vireänä teollisuuskaupunkina. Tänne on investointu paljon ja isoin uusin investointi on Yhdysvaltojen jäänmurtajatilaus, joka onkin melkoinen jackpotti kaupungille. Tämä hanke tuo Rauman telakalle arviolta reippaa 1000 henkilötyövuotta ja tällä tuleekin varmasti olemaan vaikutusta myös Rauman asuntomarkkinaan. Tämä meidän kohde sijaitsee Merirauman alueella kävelymatkan päässä merenrannasta ja vaan noin 3,5 kilometrin päässä Rauman keskustasta. Tuus, Hannu, niin laitetaan homma pakettiin. Selvän peli. Eli nyt on tarjolla merkittävää vuokratuottoa omatonttisesta kohteesta, jossa isommat remontikki on jo takana päin. Ja hinnat on tietysti matalat, kun otetaan huomioon se, että kohde on teknisesti hyvässä kunnossa ja vastiketasokin on matalampi verrattuna muihin vastaaviin taloyhtiöihin. Eli hyvä paketti kasassa ja kaiken kruunaa asuntopehtori huolenpitopalvelu vuoden ajaksi ilmoitteeksi, että eiköhän laita koneeseen kierroksia ja nähdään kaupoilla.